Mikä oli rikokseni, jonka takia joudun lähtemään kotimaastani? Minkä takia vaimoni ja lapseni surmattiin? Siksi, että olin liian koulutettu, liian oppinut. Mikä on rikokseni tässä maassa? Minkä takia mut karkotetaan täältä? Siksi, etten täytä suojelutarvetta. Ne sanoo, että mä voin palata kotimaani, että se on turvallinen. Mut tietääkö ne edes, mistä maasta ne oikein puhuu? Musta tuntuu, kuin mä olisin numero paperilla. Numero, jota voidaan siirrellä paikasta toiseen. Numero, jonka yli voidaan pyyhkiä. Mun kotimaassani on sanonta. Se, joka ei tunne sotaa, ryntää siihen suin päin. Sulla sitkeä sydän, usko huomiseen. Sua kädestä pidän, kun sun vierelläs meen. Luja tahto ja avoin. Moro, Ammar. Mitä kuuluu? Sain kielteisen päätöksen valituksestani ja minut palautetaan kotimaahani. Se on varma kuolema minulle. Sä lähet nyt mun mukaan. Pakkaa sun tärkeimmät tavarasi ja mä menen tuohon pihalle odottaa. Mitä ikinä tapahtuukin, niin sä tiedät, että mä seison sun takana. Ja monta muutakin äijää tuolta, jotka ei enää jaksa katsella, kun tää meidän maa on mennessä rappioon. Sanot vaan, mitä tehdään. Me perustetaan nyt oma puolue. Kengän kuvaa vaan persuksiin kaikille sosiaalipummeille ja maahanmuuttajille. Aletaan tekemään kunnon politiikkaa. Tämän näköisestä kaverista tuli just haku. Turvapaikanhakija, määrätty palautettavaksi kotimaahansa, eli pidätettävä tavattaessa. Hei, mitä sä teet? Ootko ihan hullu? Hei, poliisi etsivät silloin kaikkia. En kerinnyt sanoa tuota hyvästäni. Tämä on YouTube-video. Tämä on YouTube-video? Joo. Mun nimeni on Ammar. Mä olen pakolainen. Tervetuloa tähän historialliseen kokoukseen, jossa rekisteröidään uusi puolue! Ei heillä oikeasti ole mitään hätää siellä kotimaassa. He vaan jättävät sinne vaimot ja lapsensa ja tulevat tänne juhlimaan meidän verovaroilla. Mitä me teemme? Katomme sivusta. Ei! Vaan nyt aletaan toimiin! Ammar kiinni! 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 Siinä maassa, missä mä olin, niin olen menettänyt todella tärkeitä ihmisiä. Ja nyt mietin, että jos mä olisin voinut uhrautua heidän vuoksi, mutta en voinut. Mä aion palata takaisin kaupunkiin. Sitten menen poliisiasemalle. Ethän sä sinne voi mennä. Nehän laittaa sut ensimmäiseen lentokoneeseen ja lähettää takaisin kotimaan. Aimo, tää on mun kohtalo, päämäärä ja tarkoitus. Se, minkä takia olen tullut tähän maailmaan. Jos ne tuomitsee mut kuolemaan, niin olen ainakin saanut ihmiset kuuntelemaan. Niin, mutta nyt se... Nyt ne tietää, mitä mun maassa tapahtuu. Mitä tapahtuu ympäri maailmaa sellaisille ihmisille kuin minä. Me ei olla enää mykkiä ja näkymättömiä. Meillä on merkitys, tai et saa aimo, joku merkitys. Kaupunkiin odotetaan kuun lopulla maahanmuuttokriittiseen SJS-puolueen kokousta. Puolueen perustaja on aina oikeassa puolueen entinen nuorisosihteeri Jussi Mäkinen. Hänet erotettiin edellisestä puolueestaan niin sanotun ihmisjätekohun seurauksena. Kaupunkiin odotetaan useita vastamielenosoituksia. Poliisi varautuu mellakoihin. Meillä on nyt haastattelussa SJS-puolueen puheenjohtaja Jussi Mäkinen. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Viime aikoina on herättänyt suurta kohua paperittoman pakolaisen tapaus. Tämä Ammarina tunnettu mies katosi vastaanottokeskuksesta ja tuli julkisuuteen internetvideoillaan. Miten te kommentoisitte tätä Jussi Mäkinen? Niin, olenkin seurannut huolestuneena tätä tapausta. Ja vetoaisinkin nyt viranomaisiin, että estettäisiin tällaisen propagandan levittäminen ja käytäisiin toimiin levittäjän saattamiseksi rikosoikeudelliseen vastuuseen.
Puolueenne puhuu usein sananvapaudesta ja siitä, kuinka hyväksytystä yleisestä mielipiteestä poikkeavat puheenvuorot pyritään tukahduttamaan. Eikö Ammarin videoiden sensuroiminen ole ristiriidassa näiden sananvapausvaatimusten kanssa? Nämähän ovat toimittajan omia sanoja, eivät minun. Nämä videot edustavat terroristista propagandaa ja sellaisen levittämistä ei missään nimessä voida hyväksyä. Kiitos tästä haastattelusta. Jussi Mäkinen. Onneksi löydettiin parkkipaikka. Koko keskusta on ihan täynnä. Ammaran, et sä ihan oikeasti tehdä, että mutta se on hyvä idea. No kyllä mä teen. Mä emme heti poliisin luokse. Heti kun tää kokous on ohi, nyt mun on pakko olla tuolla. Mun on vaan pakko. Tunnelma täällä SJS-puolueen kokouksessa on jännittynyt. Paikalle on saapunut myös eri organisaatioiden järjestämä vastamielenosoitus. Toistaiseksi kaikki on sujunut rauhallisesti, mutta poliisi varautuu erilaisiin mellakoihin. Nyt olemmekin kuulleet kaikkia puolueemme puhujia. Iso aplodit vielä heille kaikille. Seuraavaksi SJS Maidanin ohjelmavuorossa on Hyde Park. Eli mikki on vapaa kaikille, jotka haluavat sananvapauden nimessä tulla puhumaan. Mitä ikinä mieleen tuokaan. Kuka haluaa olla ensimmäinen puhuja? Ammaro, kysy vielä kerran. Oletko sinä tosissaan mennä tuonne? Yksi puhuja kerrallaan. Lavalla. Kaksi minuuttia. Ei mitään menetettävää. Kotimaassa kumminkin puolisin, mutta täällä mä voisin tehdä noiden ihmisten puolesta jotain. Mä menen siihen. Siellä on ensimmäinen. Annetaan aplodit ensimmäiselle puhujalle. Saamme kuulla nimesi esitys. Se etsintäkuulutettu tyyppi. Otetaan kiinni. Sulla on sana jotakin. Annetaan Ammarin puhua ensin. Tämän mäkin haluan kuulla. Moi Jussi. Mä olen Ammar. Hyvää päivää kaikille. Miksi sä vihaat minua, Jussi? Mitä pahaa mä olen tehnyt sinulle? Et sä mut sun kaltaiset. Mun kaltaiset. Niin. Te tuutte tänne niin kuin omaan kotiinne ja oletatte, että saatte täältä asunnon ja te ei tarvitse tehdä mitään muuta, kun saatte täyden ylläpidon. Niin, me ei siis tehdä mitään. Ollaan tyhjän pantina ja syljäksitään kattoon. Ja samalla kai viedään teidän työpaikat. Siivoojan ja kebabkokin paikat. Just tollasia te kaikki ootte. Huijaatte meitä ja pidätte pelleinä ja vedätte nenästä aina kun kerkiätte ja huijaatte kaikkien tukien kanssa. Sä annat suuren arvon meidän oveluudelle. Se kai pitäisi ottaa kohteliaisuuteen. Kuinka monen maahanmuuttajan sä tunnet, Jussi? Kuinka monen maahanmuuttajan kanssa olet ollut tekemisessä? Kuinka monen pakolaisen? Teidän takia nuoret tytöt ei enää uskalla kulkea kadulla. Niin. Ja kun yksi tekee pahaa, me kaikki muutkin ollaan automaattisesti pahantekijöitä. Mutta mä en tullut tänne syytelemään ketään. Meidän on pakko päästä eteenpäin.
vihapuheen on pakko loppua. Me kaikki eletään yhdellä ja samalla planeetalla. Meidän on tehtävä jotain ennen kuin me kaikki tuhotaan toisemme. On tärkeämpää, että me löydetään yhteinen sävel kuin että me jatketaan erimielisyyksiä. Haluan vielä kertoa ihmisestä, jolla on ollut kaiken suurin vaikutus mun elämään. Se ihminen on mun esikuva. Se oli rauhan mies, joka ei tehnyt koskaan pahaa kenellekään. Se mies oli mun isä. Mun isä maksoi mun koulutuksen, vaikka se ei ollut rikas mies. Mutta se teki töitä yötä päivää. Mä en voi maksaa koskaan takaisin, sanoin sille. Ei sun tarvitse mulle maksaa mitään, se sanoi. Sä et ole mulle mitään velkaa. Sen sijaan maksaa tuonne, sitten kun oot suuri ja mahtava mies. Se sanoi ja osoitti sormella taivasta. Silloin mä en tajunnut, mitä se tarkoitti. Mutta mä luulen, että nyt tajuaa. Ambulanssi paikalle!